Roiskis ja loiskis vaan kaikille siellä näyttöjen toisella puolella. Mä päätin tänään tehdä tämmösen pienen kauppakassivideon ja näitä kauppakassivideoitahan mä en tosiaan normaalisti tee, koska ensinnäkin mä käyn oikeastaan lähestulkoon joka päivä kaupassa, niin se olisi vähän liian kiireinen tahti ja toisekseen mä en oikein näe siinä mitään syytä, se ei ole tämä mun kanavan juttu, tuskin te kauppakassivideoiden takia tätä kanavaa tilaattekaan. Mutta jees, eli tänään oli Tokmannilla avajaiset, eli tuo Tammiston tarjoustalo, niin muutti nimekseen Tokmanni, eli otti emoyhtiönsä nimen. Ja tiedoksi niille ulkopaikkakuntalaisille, jotka eivät tiedä, missä on Tammisto, niin se on tuossa Vantaan puolella, ja tästä on semmoinen kivenheitto tästä meikäläiseltä sinne, vaikka tässä Helsingin puolella asustellaan, mutta ollaan siinä ihan rajalla. Eli Tammiston Tokmanni oli avajaiset. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Otetaan pikkusen ylemmäksi tota näköradiota, niin katsotaan, mitä täältä löytyy. No, ensinnäkin klassikkoja. Eli, hetkinen, missä se... No niin, kannatti nostaa. Nyt se oli ihan ylhäällä. Eli makarylliä, niin kuin viherrahan Pasi sanoo. Siellä on 1, 2 ja 7 pussia makaronia. Tää on tätä pyllyn maras. Yhteishinta euron. Ei ollut mun mielestä paha. Siinä on makarylliä nyt sitten paikkaat muille jakaa, mutta enpäs jaa, koska olen itsekäs paskia, niin pidän ne itselläni. Sitten oli Pepsodentin hammastahnaa. Eurolla 2 tuubia, eli 50 senttiä tsibale. Ihan jees, leekot pitää tiskata. Sitten löytyi tämmösiä. Eli Nutrilettiä, Caramel Bar, 2 kappaletta yhdessä paketissa. Ne oli euron tsibale. Nostin niitä 5 pakettia, koska ne on ihan näppäriä. Mä en jaksa aina ruveta kokkailemaan pelkästään niinku itselleni. Itselleni sitten, kun yssissensä oleskelee, niin kun, ettei tarvitse tuon paremmalle puoliskolle kokkailla, niin silloin on ihan kätevä vetää tämmönen käkättimeen ja lähtee niin sanotusti baanalle. Eli semmosia 5 tsibaletta. Ja sitten se varsinainen syy, miksi mä sinne lähdin, oli tämä. Eli tämmönen varmaankin aika surkea, mutta hinnalla ei ollut pilattu. Eli 10 euron iskuporakone. Se on 600 wattinen, maksimissaan 3000 kiekkaa kiertävä ja mikä parasta, 2 vuoden takuu. Eli jos paskalle annetaan 2 vuoden takuu, niin mun mielestä se ei ole mikään paha diili. Näitä oli vain 75 kappaletta, eli vain nopeimmat niitä sai, mutta ainakin kun tuossa pari tuntia sitten kävin, no mitäs kello nyt on? Se oli silloin kumminkin siinä 10:30 maissa, niin näitä oli ainakin, olikohan niitä joku 10 tai 15 mennyt siinä ensimmäisen 1.5 tunnin aikana. Et siinä vaiheessa, kun tämä video pompsahtaa pihalle, niin näitä on varmaankin turha lähteä enää sieltä hakemaan. 13-millinen istukka, 600 wattia, ties mitä Kiinan wattia ne on, mutta 10 euron hintaa, niin ei sitä voi valittaa. Tosiaan tarvetta tälle ei ollut, mutta haettiin pois. Lahjoitetaan se sitten vaikka eteenpäin, vaikka Anopille tai jollekin. Mutta se, mikä oli itse asiassa vielä kivempaa tuolla kyseisellä reissulla, oli se, että sieltä sai sitten kassalta semmoisen kuitin, missä luki, että yllätysämpäri, minkä saa sitten, kun lähtee menee sieltä. Ja se oli itse asiassa sen verran kova yllätys, että yllätyin tosi positiivisesti, koska siellähän oli sitten vaikka mitä. Siellä oli ensinnäkin Listerineä, suuvesi, tämä maksaa, onko tämä 7,95 vai 7,50, riippuu vähän mistä kaupasta ostaa, mutta ainakin tuossa meidän lähimmissä suuremmissa kaupoissa niin maksaa sen verta, eli ihan jees, nyt vähän tuntuu siltä, että tämä on osakulkas tippunut auton takaronttiin, mutta voi olla, että tässä on kaikki. Sitten siellä on joku Adidas. Onko tää nyt sitten joku meikkilaukku vai mikä lie? Pistetään sinne kaapin perälle häpeämään. Sitten oli ruis nacho, tomaatti ja rosmariini.
Eiköhän tämmöinenkin pussi ole siinä päälle 2 euron. Varmaan vähintäänkin normaalisti. Sitten oli Fond du Chef, eli nauta tai härkä fondia. Sain vähän makua sitten keittoihin. Muutaks näitä tässä on 8 kappaletta. Ei ole mun mielestä tääkään yhtään pöllömpi. Sitten siellä tuli suihkugeeliä, palmoliven tämmönen snadi. Varmaan joku näyte. Sitten tää on varmaan jonkin sortin, koska tää on joku pilleri, rasia tai joku kannabiskätkö, lompakko, mikä lie. 10% alennuskoodi. En aio tilata Tokmannista, eli ensimmäinen, tarkentaaks tää nyt? No niin, eli ensimmäinen, joka haluaa käyttää tämän, niin käyttäköön tuon koodin siitä ihan vapaasti. Olkaapa hyvä, minä olen Jeesusmainen henkilö, jaan vain muille. Sitten on tässä tämmönen, mitäköhän tää, onks tää joku vaatepussi vai? Tässä ei kyllä lue mitään. Hetkonen Arjel, no tää on varmaan pesu, tommonen pyykkitupa, pesuaine, niin poispäin, pussukka. Kaapun päälle tuli ämpäri. En tiedä. Ehkä sieltä jotain on kadonnut. Se näytti paljon täysinäisemmältä, kun mä sen tosiaan sain. Mutta tämmöstä sälää tarjosi tänään Tokman, niin paskaa porakonnetta kansalle ja niin poispäin. Eli se on kuulkaas moikkelis moi näkyillään taas jossain vaiheessa varmaankin vähintäänkin erilaisissa, täysin erilaisissa merkeissä. Se on moi. Come on!